ensimmäiseksi kannattaa tarkistaa, miten penkki säätyy ylös ja alas ja miten penkki lukitaan paikalleen. Mekanismi on joka kajakissa hieman erilainen. Jos ei ole koskaan melonut, voi olla mukavampi pitää penkki ensin alhaalla, mutta silti useimmat aloittaa mieluiten penkki yläasennossa. Jos kajakissa on seisomatuki, se kannattaa varmistaa ja sen jälkeen säätää jalkatuet sopivalle etäisyydelle. Jalkatuet säädetään niiden takana olevasta tapista. Kun jalat saa suoraan, mutta rentoutuessaan ne nousee koukkuun, jalkatuen etäisyys on sopiva. Joissain kajakeissa penkki siirtyy myös pituussuunnassa liukukiskoja pitkin. Silloin vaan löysytetään siipimutterit, siirretään penkkiä ja kiristetään siipimutterit paikoilleen. Joissain kajakeissa myös jalkatuki liikkuu kiskolla ja kiristetään ja löysetään siipimuttereilla. Tässä kajakissa penkin lukitus tapahtuu sokan avulla ja etenkin silloin kun penkkiä säätää ja toki muutenkin on hyvä varmistaa, että sokat ovat kiinni. Myös kajakkiin menemistä ja siitä nousemista on hyvä harjoitella jo rannalla. Useimmissa Jacksonin kajakeissa on tällainen niin sanottu seisontatuki, tukihihna, josta on suurta apua sekä seisomaan noustessa että penkkiin istuessa. Melontaliivit on hyvä laittaa päälle jo rannalla. Ja ne on tarkoitettu uimataitoisille. Muille on tarjolla pelastusliivejä. Seuraavaksi kanootti täytyy saada rantaan, tai tässä tapauksessa siis kajakki. Ja siihen kärry on aivan yliveto, etenkin jos on yksin liikkeellä. Se asetetaan kajakin sivulle, mutta ei aivan sen suuntaisesti, vaan vähän vinottain. Niin, että kun kajakki nostetaan häntänsä päällä kärryn päälle, se asettuu suurin piirtein keskelle kajakkia, sekä pituus- että sivuttaissuunnassa. Sen jälkeen kiinnitetään hihna yli kajakin ja kajakki tukevasti kärryyn kiinni. Vaikka nyt lähestytään veneenlaskupaikkaa, niin siitä ei missään nimessä mennä vesille. Tuollainen betoniluiska on myrkkyä muovikajakin pohjalle. Sen sijaan mennään laiturille, joka mitoitukseltaan on aivan nappi tälle kajakki-kärry-yhdistelmälle. Vedetään kajakki laiturille ja vedetään sitä häntäänsä pitkin. Siellä on sellainen helposti vaihdettava kulutuspala, joka kyllä kestää vetämistä ja kuten todettu, sen voi sitten helposti vaihtaa. Työnnetään kajakki laiturin reunan yli suurin piirtein puoliväliin ja otetaan viimeistään siinä vaiheessa mela toiseen käteen ja työnnetään rauhallisesti koko kajakki veteen. Nyt voidaan melalla ottaa kiinni kajakista ja varmistetaan se, ettei kajakki pääse karkuun. Ja melalla voi kajakkia myös kätevästi käännellä siinä laiturin vieressä. Kajakkiin mennessä asetetaan molemmat jalat tasapuolisesti kajakkiin. Otetaan vasemmalla kädellä tukea nousukahvasta, hihnasta ja oikealla kädellä tukea laiturista. Ennen melomaan lähtemistä on vielä hyvä ottaa vähän tuntumaa kajakin tukevuuteen. Pää on niin kuin ilmapallo, kajakki keikkuu, mutta pää pysyy paikoillaan. Laiturin ja rautatiesillan välillä on alue, joka tuulisellakin säällä on yleensä varsin tyyni ja rauhallinen. Siihen ei myöskään virta pääse.
Siinä on hyvä ottaa ensituntumaa kajakkiin ennen kuin lähtee isommalle järven selälle. Takaisin laituriin tultaessa kaikki tapahtuu samoin kuin lähtiessä, nyt vain käänteisessä järjestyksessä. Ensin käännetään kajakki laiturin suuntaiseksi, laitetaan melarannalle ja sen jälkeen nousuhihnan avulla oikealla kädellä laiturista tukien noustaan seisomaan. Nousuhihnasta on apua myös kajakin hallinnassa. Nostetaan kajakki etukahvasta laiturin reunaa vasten ylös laiturille. Laiturin päässä odottaa kajakkikärry siinä, mihin se jätettiin. Laituria pitkin vedetään kajakki suoraan kärryn päälle ja varmistetaan, että kajakki on suhteessa kärryyn suorassa ja kärry on suurin piirtein keskellä, niin pituus- kuin leveyssuunnassakin. Ja taas kiinnitetään remmi paikalleen ja sen jälkeen ei kun seuraavaa kajakkia testaamaan. Kajakki kulkee joko vetäen tai työntäen, se lienee ihan makuasia. Kannattaa koukata asfalttitien kautta, sillä tuo vasemmanpuoleinen oikopolku on hiukan kuoppainen. Ja kannattaa varoa autoja, vaikka niitä harvakseltaan kulkee, niin kulkee kuitenkin. Lopuksi nostetaan kajakki pois kajakkikärryn päältä. Ensin avataan remmi ja sen jälkeen perän varassa käännetään kajakkia niin, että se nousee pois kärryn päältä. Ja sitten ei kun seuraavaa testaa.